No, Liedon kirjaston historia menee niinkin pitkälle kuin 1865, jolloin perustettiin ensimmäinen tämmöinen lainauskirjakaappi. Kunnantalo valmistui tähän paikalle 1993 ja samaan aikaan kirjasto siirtyi näihin tiloihin, pienempiin tiloihin. Ja viime vuonna 2017 meillä oli laaja remontti ja saatiin pieni laajennus näihin kirjastotiloihin. Saatiin toi oma toimialue, joka on toiminnassa aamu 7 ilta 9. Sinne pääsee muun muassa palauttamaan, lainaamaan aineistoa ja hakemaan omat kirjastovarauksensa. No, me tarjotaan kaikille palveluita. Et Liedon kunnassa on vähän vajaa 20 000 asukasta ja me pyritään tavoittamaan heidät kaikki ihan sieltä vauvasta sinne vanhusväestön asti. Digitaalisuus on Liedon kirjastossa ollut aina iso juttu. Et me pyritään sitä viemään koko ajan eteenpäin tuonne meidän asiakkaille, myöskin niin täällä kirjastotilassa, että niin, että me mennään tuonne neuvomaan asiakkaita esimerkiksi meidän aineistojen käytössä. Me neuvotaan paljon asiakkaita tietokoneasioiden käytössä, koska tänä päivänä monet asiat on niin paljon tuolla tietokoneella. Ja meiltä saa aina apua. No, lukeminen jää mulle joskus vähän vähälle, mutta kyllä mä ainakin täällä koulukirjastossa tykkään käydä. Täällä on just niitä kirjoja ja sitten täältä saa sitä apua, mitä haluaa. Ja sitten täällä voi joskus tulla tekemään läksyä ja juttele kavereiden kanssa, niin onhan se ihan kivaa. Liedossa on koulukirjasto jokaisella 9 koululla. Koulukirjasto on kunnankirjaston ylläpitämää toimintaa. Kirjavinkkaus on meille koulukirjastossa todella tärkeä työmenetelmä. Me tehdään kirjavinkkausta kaikissa opettajan kanssa etukäteen valmistelluissa oppitunneissa ja se tehdään ykkösluokasta aina abiturientteihin saakka. Ja se on tärkeä menetelmä lasten ja nuorten lukemisen edistämisessä. Meidän koulukirjastohoitajien työstä sanotaan noin puolet on sitä, että me ollaan luokissa oppitunneilla opettajan kanssa sovitusti ja opettajan joskus pyytämänä. Me ollaan siellä tekemässä tiedonhaun opetusta, opastetaan netistä erilaisten medioiden sivustojen käyttöä, yritetään opastaa esimerkiksi valeuutisten tunnistamista, eli mediakasvatustyötä tehdään tällä koulukirjastossa todella paljon.